Karju. Ei vittu kun ei oo... No niin nyt tuli Karjasu 3. Hiiliä. Krumpi. Krumpi. Ruutis. Paina Cleansia leka sitten vittu. Ai Haloo. niin. Paskokaa tää loppuun vittu, sitä hiilataan. Fokusatkaa yksi loppuun, Hei. siirtykää seuraavaan. Andy vaan tästä. Mä oon täällä pyöri siellä keskellä, tiesikö paljon se haitaa? Vähän vaan tästä. Andy fokus. Joo, hän... Ihan vittu Ei helppo. Joo. Vatteri kävi vähän lovis, kun on ohi, että mulla on Jep. cleanssi. Vitun leka. Totta kai tapetaan.